No niin, meillä on Kaukalon laita haastattelussa. Kristian Tanus on nyt ollut ensinnäkin tuosta liiga-avausmaalista. Kiitos, kiitos. Samankokoiset maalit, ne on täällä kuin Mestiksessäkin, ettei muuta kuin jatkoa vaan. Se on just niin. Kaksi erää takana 1-1, niin mikä maku sulla on tästä matsista? On kova vauhti, että kaveri antaa kovaa painetta, niin pitää päästä vaan painealta pois, niin sitten meillä ei mitään hätää tässä pelissä. Jotenkin tuntuu, että tämä erä oli teillä aika hyvä ja päästä pelaa YV:tä ja niin kuin täällä päässä olisi tuo peli, nyt ei muuta kuin niitä kikkoja, että saadaan lisää niitä osumia. Kyllä, että ollaan tai vahvuuksia eniten tuo hyökkäyspäässä, niin sinne vaan sitä kiekkoa ja hyödytään sitä taitoa siitä. Joo, ei muuta kuin käymään kopissa ja kohti kolmatta. Kiitos.